Moikka! Mä oon Karisen Topias ja kerron sulle tänään, että miten sä voit hyödyntää Spike Primea ja Spike Essentialia osana sun opetusta. Sun ei tarvi olla mikään koodaamisen, laiterakentamisen tai edes Legojen ekspertti, että sä voit ottaa näitä osaksi sun koulutyötä, osaksi sun opetusta eri oppiaineissa. Nämä on suunniteltu siten, että nämä on helpot ottaa käyttöön. Nämä vaatii toimijakseen tämän rakennussarjan ja lisäksi jonkinnäköisen älylaitteen, johon asennetaan sitten sovelluskaupasta tuo Spike-sovellus. Eli nämä kaksi asiaa, rakennussarja ja se Spike-sovellus jollekin laitteelle. Tänään mä oon ottanut 2 esimerkki-oppituntia tänne. Toinen on tämmöinen pieni flipperi ja toinen on sitten tällainen vatsaliasliikelaite. Ja seuraavaksi sitten kerron vähän, miten ne toimii. Lähdetään täältä Spike Essentialista. Eli mä oon rakentanut tämmöisen flipperin, tehnyt sinne on pikkusen erilaisia muunnoksia, vähän lisää esteitä. Ja sen lisäksi täällä on keskusyksikkö ja yksi moottori, joka toimii sitten. Mulla on täällä auki ohjelma. Tuohon toiseen mä oon ladannut sen ohjelman valmiiksi. Ja painetaan tuosta play ja katsotaan mitä tapahtuu. Sieltä lähtee kuula liikkeelle. Ja sitten mä näillä maidolla koitan saada kiertyä sen pallon liikkeelle. Lyhkäisessä ajassa tämän rakentamiseen meni meikällä noin 10-15 minuuttia ja yksin. Oppilaat työskentelee pareittain tai muutama oppilaan ryhmissä, joten se on aika paljon nopeampaa. Ja sen tulee pientä brainstormasta myöskin sitten. Energian eri muunnokset, miten tämä pallo muun muassa liikkuu siellä. Miten saa tästä pelistä vaikka paremmin. Oppilaiden kanssa voi sellaisia juttuja käydä läpi. Spike Primein puolelta tosiaan tämä vatsaliasliikelaite. Laitetaan päälle ja katsotaan mitä tapahtuu. Go! 1, 2 ja 10 toista tuli siinä. Näin. Oppilaat voisi tässä esimerkiksi sen laitteen rytmiä, tempoa, lukumääriä miettiä. Eli ne muuttujat, mitkä meillä on toistojen määrä, montako se tekee. Ja sen lisäksi tässä on muutama muu homma, mitä sitten opetetaan sen oppitunnin aikana. Tämä laite laskemaan ja tekemään. Hyvin simppeli rakentaa, jotta jää aikaa sitten siihen varsinaiseen tuunaamiseen, tekemiseen, ohjelmoimiseen ja muuhun kuin siihen pelkkään rakentamiseen ja erilaisten probleemien kanssa kahlaamiseen. Oppilaat pystyy näitä oppitunteja käymään läpi ihan sen sovelluksen avulla. Se kertoo kyllä vaiheelta, mitä siinä oppitunnilla tapahtuu, mutta sun opettajan työtä ennen sitä oppituntia helpottamaan on tuolla Legon verkkosivuilla paljon materiaalia. Ja seuraavaksi mä kerron sitten, mitä sieltä löytyy. Esimerkiksi valmistautumiseen, arviointiin tai siihen opetussuunnitelmakytköksiin liittyen. Katsotaan seuraavaksi sitten sieltä.